ohjelmassa useassa neuvottelutehtävissä. Hän on isyyn edustajiston nykyinen toinen varapuheenjohtaja, ylioppilaskunnan vuoden 2018 hallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja ja Kuopion kampuspuheenjohtaja sekä Kuopion kampuksen vapaa-ajanjaoston vuoden 2018. Samaan aikaan voittekin ruveta kaivamaan sieltä jostain taskuista nämä naftaliineista omia ylioppilaslakkeja. Hyvät ylioppilaat, voitte nostaa lakin päänne päälle. Lakki päähän nyt. Äitillä, kun monenne sitten käytiin sillä aina ajalla. Gracias.